No niin, nyt olisi jännittävä hetki kattaa, että lähteekö transiitti käyntiin kesän, eikö talviseisonnan jäljiltä. Mä oon siinä nyt vähän latailu akkuja. Toi akku on jo ladattu aikaisemmin. Tää valitettavasti näyttää, että tää ei näköjään lataudu, kun tää ihan täyteen. Voi olla, että akku on vähän huonona. Katsotaan nyt, jos se olisi kuitenkin tarpeeksi. Täällä on navat kiinni. Antaako se edes kytkeä enää, vai pitää ehkä putsata vielä näitä napoja. Voinut hapettua tästä alkaa. Ainakin sähköä. Onko kelloa alkoi raksuttamaan? Mä avaan virtalukkoa. Voisiko ottaa oikein? No. Sitten täytyy vähän raksutella näitä napoja. Toinen yritys. Ekalla. Ei ole todellista. Transiitti on kyllä sellainen peli, että ihan kuin palmun alta. Tää on seissyt tässä nyt varmaan sellaisen 8 kuukautta. Valehtelematta koko talven. Ja toiselle yritykselle on se peli. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Katsotaan lähteekö se vielä liikkeelle. Mä oon renkaat painunut tuonne maan sisään, mutta
Eiköhän se siitä lähde. Toi on painunut aika pahasti. Niin kyllä tää etuun. Osaakaan sitten enää manuaalivaihteen sitä autoa ajakkaan. Jarrut on tietysti kaikki ihan jumissa. Noniin, nyt lähtee. Käydään pikku lenkki heittämässä, että paikat vetriytys tässä samalla. Siis autosta. Kuskihan on ihan vetree. 50. Ui! No nyt mä laskin tän penkin alas. Eli perään. Ja sit kun se laskee, niin... No ei se mennyt taas. Kyllä sinne takaisin. Pissapoika toimii. Hän on tuolla... Nyt on niinku tää ergonomia tässä aika kehno, kun on tottunut tuohon bussin ergonomiaan, niin penkki on liian alhaalla, vaikka mä oon tätä kerran korottanut. Tää ratti on aivan valtava ruori. Mikään tää kiihdy, sehän nyt tiedettiinkin. Hyvä näkyvyys täältäkin on kyllä. Nämä ikkunat menee tosi alas. Täältä on kyllä tosi hyvä näkyvyys peileistä myös. Tämä meidän pikku mäkeä tästä jo alkaa heti hyytymään. Ai joo joo, tää ei kyllä käänny mihinkään, kun vertaa tuohon mutsiin. Jossain nyt pitää näkyä, että tää on... Mitäs tää nyt on? Yli 30 vuotta vanha. Tän saa nyt museoleimaakin jo. Vähän pitää ääntä niinku transiteissa pitää ollakin, että se vähän jolluttaa. Mulla olisi tuolla uudet perän rattaat, siis se lautaspyörä ja se pikkuratas. Jos haluaisi vaihtaa, niin nekin löytyisi. Ja mites me nyt tää ajetaan tuonne pihalle? Mukava täällä on kyllä perutella, kun tää on niin pitkä tää akseliväli, niin tää on hyvin rauhallinen liikkeessä. Tietysti myös kun renkaat ei käänny kovin sähäkästi, niin ei voi tehdä mitään sellaisia nopeita muutoksia tähän kurssiin. Eikä peruutuskamera, se on kyllä paha juttu. Ei oo ihan niin notkee kuski enää, että kattelee tuonne taakkepäin. Mutta toi moottori kyllä tikittää niin hienosti, että uskomatonta miten tää lähtee käyntiin.
Tää oli tällainen herkkupala video ja itse asiassa tää transittihan olisi myynnissä. Nyt kun mulla on toi bussi, niin mä en tätä transittia kyllä tarvii enää mihinkään. Niin vois nyt sanoa, että ihan tarjousten perusteella niin myydään pois juhannukseen mennessä, että voitte jättää tarjouksia. Mä vähän tässä voi luetella vielä näitä speksejä, niin voitte sitten miettiä, että mikä tämän sitten sopiva arvo voisi olla. Tämä on siis 91 vuosimallin jatko-ohjaamo, eli tässä on takapenkit. Kolme paikkaa takana, kolme edessä. Tämä on siis huoltoajoneuvoksi rekisteröity, että tämä on siitä harvinainen, kun tämä on armeijan käytössä ollut, niin tämä on kuusipaikkainen B-kortilla ajettava pakettiauto. Ja tämä lava on aika hyvän kokoinen. Tämä on semmoinen 2,90 × 3,4 metriä tämän lavan koko. Täällä on pari pyörät takana. Siellä on uudet lehtijouset. Lehtijouset on vaihdettu jo pari vuotta sitten. Siellä on vielä sellainen vahvistusjousi tuolla välissä lisätty. Ei pitäisi kantaa vähän paremmin kuormaa, mutta ei kuitenkaan tunnu mitenkään pahalle ajaa. Kardaani on suht uusi. Pakoputki on vaihdettu muutama vuosi sitten. Lanteet on maalattu. Olisiko 5 vuotta sitten. Ja renkaat uusittu. Niille ei ole hirveästi ajettu. Ja jakohihna on vaihdettu jokunen vuosi sitten. Et niin kuin museoleimaa ajatellen, niin nämä ruostehommathan tässä olisi se, mitä tälle pitäisi tehdä. Ja sitten toinen juttu, niin tuo sisällä pitäisi toi kattoverhoilu pestä. Se on ollut vähän vesivaurio tuosta tuulilasista, kun se vuoti se tuulilasin tiiviste. Nyt se on vaihdettu siis uusi tuulilasi. Se on 2 vuotta vanha. Mut muuten tää on kyllä tosi hyvässä kunnossa sisältä. Täällä ei ole tehty mitään sellaisia räpellyksiä. Tää on niinku hyvin orkkis kunnossa kaikki. Täällä on jopa webasto tuossa penkkien välissä. Se kyllä puhaltaa, mutta se ei työnnä lämmintä, eli se on luultavasti joku bensa, tai siis dieselletku on siellä jumissa tai joku suodatin tai joku muu. Ja tässä on myöskin yksi semmonen hieno lisävaruste, mitä ei ihan kaikissa tän ikäpolven transit ei soo, missä se on tuolla. Penkin lämmitin tuolla noin, siitä kun pistää päälle, niin kuskin penkki lämpenee. Näitä ei saa ihan joka vehkeeseen. Mutta tää on kyllä sellainen pomminvarma tällainen vanha transitti. Siinä olisi nyt monelle tai jollekin hyvä tommonen raksa-auto esimerkiksi. Tai sitten jos haluaa vähän hipistellä sitä, niin siitä saisi aika pienellä työllä mun mielestä museoauton. Eli maalausruosteita on. Mulla olisi tähän uudet lokasuojatkin nämä. Et jos tän haluaisi vaihtaa ihan ehtaa, niin semmonen löytyisi. Ja näitä laitoja mä oon vähän korjaillutkin. Täällä oli ruostunut noi tolpat täällä, niin ne on vaihdettu kans pari vuotta sitten. Ja tähän periaatteessa löytyy sellainen lavakate myöskin, mutta ne teräsjalat, mitkä siinä oli, niin ne pitäisi sitten vaan uusia. Ne oli ruostunut vähän niin kuin poikki. Mutta tämmöinen transitti olisi nyt Tyrkyllä. Myydään tarjousten perusteella. Tuossa näkyy vielä vanha tornileima. Eli armeijan käytössä on ollut ensimmäiset vuodet ja sen takia luultavasti säilynytkin niin orkkiksena, koska siellä on sitten pidetty autoja suht hyvää huolta niistä, että on huollettu ja putsattu ja ei ole rävelletty. Että on varmasti aina joka reissun jälkeen on kyllä putsattu auto. Että siinä mielessä niin kuin orkkis kunnossa. Ja tosiaan toi, jaha, tää nyt puhaltaa edelleen. Toi kuskin penkki, siihen on vaihdettu myös toi
istuinosa ja kangasta on korjattu, se oli vähän pukki tuolta reunasta, mutta se on nyt ehjätty myöskin. Ja sitten yksi sellainen pikkujuttu, mikä tulee kaupan päälle. Veikkaisin, että tämä on aika kova juttu, nimittäin nokialainen. Eikö tämä ole nyt se legendaarinen 3110 puhelin? Tämä kuuluu tähän auton varustukseen, niin tämä tulee sitten kaupan päälliseksi. Jo pelkästään tämänkin takia niin kannattaa nyt tarjota. Ja täältä löytyy sitten huoltokirjakin. Tämä rekkari on vaan jossain vaiheessa vaihtunut, mutta täältä löytyy sitten huoltokirja. Mitä on tehty kullonkin? Jakopäähihnaa ja kaikkea. Tämä on kyllä tosi tarkasti huollettu silloin alkuaikoina. Sen takia tämä on varmaan muutenkin niin hyvä kondiksissa. Katsotaan vielä paljonko se on se kilometri lukema. Eli siellä on nyt 73 921 kilometriä. Et luultavasti se on niinku kolmatta kierrosta menossa, eli 273 000. Tämmönen olisi se arvio. Ja sitten jos kiinnostaa, niin tähän lavalle saa semmoisen asuntokontin, joka itse asiassa löytyy ihan tästä näin. Eli tämä voidaan nostaa, tai siis itse asiassa tuo auto voidaan ajaa tähän kontin alle. Ja sitten näistä jaloista veivataan tämä kontti sitten siihen lavaan, lavan päälle. Ja sitten kiinnitetään se täältä 8 pultilla sitten tuohon lavaa kiinni. Ja se on ollut ihan niin kuin käytössä ja tässä käytössä joskus. Ja no, tämä on nyt täytyy katsoa sitten erikseen eri hintaa tämä kontti, mutta voidaan myydä myös pakettina. Että siitäkin voi kyllä tarjouksi heittää. Tämä on käytännössä tämä asuntokontti, niin tässä on ehkä 3 yötä nukuttu. Mä silloin rakensin tämän niin kuin motorhomeiksi, kun mä ajoin tuota Historic Road Sporttia, mutta nyt kun ei ole enää sitä harrastusta tullut tehtyä, niin tämä on täysin turha meikäläiselle. Voin nyt äkkiä vilkaista. Täälläkin on vähän sekasta, kun patja ei ole paikallaan. Laitetaan taas patja paikalle. No niin, tervetuloa tänne asuntomoduuliin sisälle. Ja jos aloitetaan tästä keittiöstä, niin täällähän on Ikean tällainen minikeittiö. Eli siellä on jääkaappia. Sitäkään ei ole montaa kertaa käytetty, ihan uusi. Sitten on tässä näitä laatikostoja. Ja näissä on tällaiset lukittavat nämä painikkeet. Sitten löytyy vesihana. Tämä on 12 voltin systeemillä. Nyt ei ole vaan akku kiinni. Eli siinä on kyllä ihan paine vesikin. Hyvin matalapaineinen kuitenkin. Mikroaaltouuni löytyy sieltä. Sitten siellä on toi makuosasto ja tässä edessä on sitten tämä istuinosasto, eli siinä on 2 penkkiä. Tämän toisen penkin sisällä on sitten toi vesisäiliö. Eli siellä on se vesipumppu ja siitä saadaan sitten vedet sekä tuohon pesualtaalle että sitten tänne WC-suihkuun. Ja nyt täällä on siis WC, täällä on suihku, siellä on tuolta löytyy tuo suihkuhana, sen suihkuverho ja sitten täällä on kemiallinen, vaan kompostoiva WC-istuin. Se on siihen kiinnitetty. Se on kyllä näppärä toi kompostoiva WC-istuin ja siihen kuuluu siis itse asiassa, mistä mä saan tän auki. No se ei nyt taida näkyä, mutta siis täällä on sille puhallinmoottori, joka imee sitä ilmaa sieltä vessan istuimesta koko ajan ulos. Niin se sitten kyllä pitää sen niin kuin hyvin hajuttomana. Paljon hajuttomampi kuin kemiallinen WC tai ihan vesivessa. Eli tästä puuttuu oikeastaan pöytä. Siihenkin on jo hankittu nämä kannattimet. Eli tähän sitten pöytä, niin tässä on tällainen ruokailutila. Ja 400 wattin batteri.
mikä pitää tämän mökin kyllä hyvin lämpimänä, koska tämä on 50 milliä tämä seinän paksuus uretaani eristettä. Tämä on tällaista valmista elementtilevyä, mistä tämä on rakennettu tällaisen alumiinirungon päälle. Niin tämä on kyllä tosi lämmin, eli uretaania on sitten sisällä ja ulkona 50 milliä katossa ja seinissä ja lattiassa. Ja sitten täällä sängyn alla, niin täällä on sitten vielä varastotilaa. Joo, ja vielä näistä ikkunoista, niin nämä on tällaiset matkailuautoikkunat, eli me saa tuosta auki ja sitten tässä on integroitu tämä pimennysverho tai sitten jos haluaa hyttysverho, niin sekin löytyy. Ja näitä on kaksi näitä ikkunaa. Ja tässä on ihan tällaiset, oliko aina nyt 190 kertaa 80 nämä patjat, eli ihan kunnon pari sänky tässä. Mutta tää oli tämmönen mökki täältä sisältä. Nyt katsotaan vielä tuo varastotila tuolta sängyn alta. Ja ovi on ihan niinku tällainen asuntovaunu ovi. Tässä on siis se varastotila, mutta valitettavasti nyt tässä maa-asennossa, niin toi tolppa tulee siihen eteen, niin tosta ei pääse kurkkimaan. Mut täällä on onneksi toinen ovi, josta puuttuu vielä saranat. Mutta täältä sitten päästään tänne tavaratilaan, joka on nyt aika sotkunen. Siellä on siis tollanen iso 12 voltin akku ja inverteri sitten, joka muuntaa tuon 12 volttia. Tää kestää 30 volttia. Ja siihenkin on siis luukku sitten olemassa, että se saadaan todella siististi jemmaa. Ja tuo on vähän säilytyskoukku ja tääkin on saman kokoinen kuin toi sänky, eli tässä on kyllä voi myöskin nukkua kaksi henkeä, jos tän siivoo ja pistää pari patjaa tänne, niin tää käy ihan siihen hommaan. Nähä, tää löytyy kaikenlaista. Vanha kunnon akkulaturikin. Pannaan ovi kiinni. Ja tossa on sitten harmaa vesisäiliö, joka laitetaan sitten tonne auton alle. Täältä tulee sitten letkut. Toi oli muistaakseni se harmaa vesisäiliön letku, sitten on WC-suodosputki, eli sieltä tulee niinku pissavedet ulos. Ja sitten on suihku. Suihku oli tossa, suihkun lattiakaivo. Eli ne menee myös tonne harmaan vesisäiliöön. Mut tämmönen olisi nyt tällainen asuntokontti, joka myydään sitten myöskin tarjousten perusteella. Eli tän mitat on suunnilleen 3,4 metriä kertaa 2 metriä on leveys ja 2 metriä korkeusta. Tämmönen 190 mahtuu siellä sisällä hyvin. Hyvin seisoskelemaan, että siellä on hyvä sisäkorkeus. Että jos ei nyt matkailukäyttöä tarvi, niin sitähän voi sitten käyttää vaikka raksaparakkina. Tonne saisi kaikki työkalut tonne ales. Sitten voisi siellä kahvitella ja vaikka nukkuakin. Tai jos sulla on joku järvenrantatontti, mihin ei saa rakentaa, niin tommosenhan sinne voisi sitten laittaa tilapäisesti pystyyn. Ja sen verran voin sanoa, että mulla on mennyt tähän, muistaakseni siihen meni joku 7-8 000 euroa, kun mä sen rakensin. On siitä nyt jo yli 5 vuotta, aika paljonkin yli 5 vuotta. Onhan siitä jo 10 vuotta. Mä voin laittaa tähän ton iän. Niin, ja katto muuten vielä. Se on ihan umpinainen alumiinista tehty alumiiniturkkilevystä. Onkohan se 3 millin turkkilevy, että se kyllä kestää. Ja. Sinne saa myös kattotelineen, että siihen on aurinkopaneelikin olemassa, että sit saisi sen hupia, kun pidettyä latauksessa koko ajan. Ja tuossa on sitten liitäntä tälle maasähkölle. Mut semmonen, pistähän tarjousta sisään, sekin myydään tarjousten perusteella. Olisi kiva saada nyt kesäksi tää piha tyhjäksi, että sitten päästään bussin kanssa retkeilemään, niin nämä voi nyt lähteä. Yhdessä tai erikseen. Tee tarjous. Pistetään tuohon sähköposti alle, niin pistetään siihen. Pistäkää sinne niitä tarjouksia. Ja tällaista matkailu, retkeily, transit-pakettia tarjolla.
Mun pitää kyllä vielä käynnistää tää kerran, koska tää on niin nautinto aina kun tää lähtee. Se on vaan pieni, tällainen. Mulla oli tätä ennen sellainen 82 Transit, jossa oli tällainen York 2,4 litran diiseli, niin se oli aina ihan yhtä tuskaa sen käynnistäminen. Se ei tarvinnut kuin, että oli ehkä valkoinen muovipussi ollut mennyt tuosta auton alta, niin se luuli, että on lunta ja se ei enää lähtenyt käyntiin. Tämä on kyllä tämä 2,5 litranen DI-moottori, niin tämä on kyllä ihan eri peli. Luotettavaa Ford-laatu. Joo, ja vetokoukkuhan tähän kanssa kuuluu, ja tää lukee 1200 kiloa maksimimassa. Niin, ja toi on vähän huono toi takapelti tuolla. Se on aika ruostunut, mutta siihen löytyy jo uusi valmiiksi tehty alumiinista vastaava, mutta mä en oo saanut sitä asennettua paikalleen, kun se olisi pitänyt maalata ensin. Missähän se on? Se on tuolla vintillä, että siihen löytyy jo valmiiksi tehty tuollainen alumiininen sydämi, niin sikäli se kipaatisi vaan maalaukseen ja asennukseen, niin taas olisi niin kuin museoleima askeleen lähempänä. Hanki pala suomalaista autoiluhistoriaa. Transit. Tosi henkilöiden auto. Ostaa.